kotiin. Tänään mä näytän teille, miltä mun koti näyttää. Mä oon asunut tässä nytten about pari kuukautta. Ja täällä on vielä vähän silleen asiat kesken, eli ei ole vielä täysin valmis, mutta mä halusin kuitenkin näyttää teille, minkälainen tää on tällä hetkellä. Niin tässä tulee se asunnon esittelyvideo, ja mä toivon, että sä tykkäät tästä. Lähdetään vaan kiertää. Eli ensimmäisenä tullaan eteiseen. Tässä on meidän ulko-ovi. Ja tästä tullaan tähän eteistilaan. Tässä mulla on heti vieressä lipasto. Ja tässä ekassa laatikossa mulla on sellaisia asioita, mitä tarvii ottaa, jos vaikka lähtee ulos. Esimerkiksi siellä on tällä hetkellä kasvomaskeja, kenkälusikkaa. Mitäs mulla täällä on? Kaikki ekstra avaimia ja niin. Tässä toisessa laatikossa on mun poikaystävän kamppailutarvikkeita. Hän siis harrastaa kamppailulajeja, niin mä oon surmannut ne tänne, niin ne ei oo aina lattialla ja joka paikalla tiellä. Sitten täältä löytyy mun reppuja, poikaystävän reppuja ja laukkuja, mitä välttämättä ei tarvii purkaa joka ikinen päivä, vaan ne vaan voi laittaa tonne ja sitten nostaa, kun lähtee, niin ne pysyy siellä siististi ja piilossa. Ja viimeisessä laatikossa on kenkiä. Niin joo, tää on tämmönen apulipasto meillä tässä. Meillä on tosi paljon vaatteita ja kenkiä, niin sen takia tää on tosi hyvä tässä niin kuin lisänä. Sitten tässä sivussa löytyy kaikki kaapit. Tässä on 4 kaappia. Tässä on sivuskaappi. Sitten tää on tämmönen tankokaappi ja toi seuraavakin on tankokaappi. Niin siellä on kaikki ulkovaatteita ja sen semmoista. Ja nyt mä näytän teille vähän lähemmin. Mulla on tosiaan tässä eteisessä tommonen juutti kuramatto. Ja sitten tämmönen onks tääkin juuttimatto? Räsymatto, juutti, tyylinen. Niin semmonen on siinä. Ja sitten mulla on tässä tää lipasto. Ja siinä on noin 4 laatikkoa. Ja siinä mulla on päällä tommonen taulu. Ja tohon me aina jätetään avaimet. Et ne on sit helppo napata mukaan. Ja sit tosta löytyy vielä tommonen patsas. Sen mä löysin tuolta Itiksestä. Siellä oli semmonen sisustuskauppa. Mä en nyt millään muista, mikä sen nimi on, mutta tää on mun mielestä tosi siisti juttu tässä. Ja sit mulla on kynttilöitä. Kun katsoo eteistä tältä puolelta, niin tosta löytyy tosiaan noi ulkokaapit. Siinä näkee vähän sormenjälkiä. Eli let's keep it real. Eli tää on niinku tosi kiva tämmönen basic, pieni eteinen, siinä mahtuu just hyvin kaikki tarpeellinen. Ja sit meiltä löytyy ovipuhelin tosta ihan vierestä. Meillä on tosiaan vessan ovessa peili. Se oli entisiltä asukkailta, niin me ajateltiin, että me vaan jätetään se nyt sit siihen. Ja täältä näyttää vessa. Täältä kauempaa. Meillä on tossa pyykkikorjaa ja pyyhkeet ja kaikki semmoset löytyy tästä näin. Siinä on mun pyyhe, näette, siinä on meikkiä, perus. Ja pyykkikorja, sit löytyy suihkua ja lasi, tommonen roiskeseinä. Kuninkaan istuin, se on tärkeä. Ja valkoinen matto ja sitten peilikaappia ja sen semmoista. Noin. Ja meillä ei tosiaan ole tällä hetkellä pesukonetta ollenkaan, niin me laitettiin tämmönen lipasto siihen sitten, niin me saatiin pyyhkeet sun muut sitten sinne nätisti.
sitten tullaan vessasta ulos. Taas ollaan eteisessä ja sitten tästä aukeaa tää meidän olohuone. Ja tää olohuone on tämmönen olohuone ruokatila avoin kompleksi, jos noin voi sanoa. Niin meiltä löytyy tosiaan levitettävä divani tosta. Se on kiva, jos on kavereita kylässä, niin siihen saa sitten nukkumapaikkaa ja sitten tommonen sohvapöytä siitä ja vähän lyhtyjä. Mulla on nyt noi verhot kiinni, että normaalisti mä pidän ne tietysti sivussa, mutta ne on nyt kiinni. Ja sitten, jos kuvataan tältä puolelta, niin näkyy tää eteisen ja olkkarin yhdistelmä. Näin. Ja tosiaan tästä näkee tämän olohuoneen mediayksikön. Ja tossa on meidän hamsteri. Se on nukkumassa nyt. Se on meidän pikku vauveli. Ja sit löytyy imuria ja sisustustikkaat. Tältä näyttää. Ja tuolla mulla on tosiaan tommonen Prada-taulu vielä sitten. Noin, eli tässä on tosiaan olohuone. Ei mitään ihmeellistä, aika perus harmaan sävyjä. Sitten vähän beigeeni yhdisteltynä kaikki. Ei mitään spesiaalia. Sitten tästä löytyy meidän ruokatila. Siinä meillä on tommonen 4 hengen ruokapöytä. Ja sitten 4 tuolia. Sitten tommonen hassun näköinen lamppu, niin se ollaan siihen laitettu. Ja meillä on tossa ruokapöydän takana, niin on tommonen kirjahylly. Siellä on kirjoja ja sitten kynttilät ja semmoset, niin se meni tohon tilaan aika hyvin. Se toimii tommosena sisustuskulmana ja säilytystilana tietysti. Niin tää on tämä. Sitten mennään keittiöön, eli meillä on keittiö suoraan tästä olkkarin ja ruokailutilan vieressä. Täällä näin. Ja meidän keittiö on aika vaalea ja hyvin simppeli. Ei olla haluttu mitään kovin ihmeellistä, vaan ihan vaaleat pinnat ja simppeli sisustus, niin se on siinä. Semmonen. Eli induktioliesi löytyy ja toisella puolella on sitten tiskipöytää ja astianpesukonetta ja kahvinkeitintä sun muuta. Että tää menee aika hyvin tähän sisennykseen tää keittiö meillä. Ja siinä on tosiaan välissä, nyt on vähän vinossa toi matto, mutta tommonen matto, niin tämmönen keittiö. Sitten voidaankin mennä makuuhuoneeseen, eli tästä heti keittiön ja ruokailutilan päädystä löytyy meidän makkari. Ja meidän makkari on kans hyvin vaalea, samoja sävyjä, harmaata, ruskeeta ja valkoista hyvin paljon. Niin semmosella teemalla meillä löytyy tosta liukuovi, niin sen saa jos haluaa olla rauhassa, niin sen saa laitettua kiinni. Tämmönen.
tuolta löytyy meidän penttikasvi. Ja mä yritän kasvattaa tuota penttiä vähän isommaksi. Mutta tossa on sen paikka. Sitten meillä on itse asiassa LED-valot täällä ylhäällä. Menee koko tän makuutilan ympäri. Ja sitten tuolta kulmasta avautuu mun työpiste, koulupiste. Ja siinä mä yleensä teen mun kaikki tietokonehommat sun muut. Iso peili. Meillä on tossa kaikki vaatekaapit ihan vieressä. Niin löytyy tää iso peili siinä, niin voi valita sit päivän outfitin peilin avulla. Tosiaan meidän koti. Me viihdytään täällä tosi hyvin ja tää tuntuu meille just hyvältä paikalta olla. Ja laita kommentteihin, että mitä sä tykkäsit. Ja jos sulla on jotain sisustusvinkkejä mulle, niin laita ihmeessä. Musta olisi kiva kuulla. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Kiitos paljon kun katsoit. Se merkitsee mulle tosi tosi paljon. Ja pidä huolta itsestäsi ja kavereista. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!